Internet on parasta ja pahinta, mitä meidän aikana on tapahtunut. Me eletään jättimäisen teknologisen vallankumouksen keskellä. Digitaaliteknologia muuttaa maailmaa just nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja se muuttaa sitä sekä parempaan että pahempaan suuntaan. Me mennään kohti sitä internetin visiota, että kaikki tieto on kaikkien saavutettavissa. Se on valtavan paljon suurempi arvo kuin se, että pieni joukko pyrkii väärinkäyttämään. Mutta me olemme vasta matkalla siihen, että me yhteiskuntana tukeudumme enemmän ja enemmän digitalisaatioon, digitaalisiin välineisiin, tietoon. Ja silloin ne vaikutukset, mitkä meidän yhteiskuntamme voivat kohdistua, myöskin kasvavat. Rikollisuus muuttuu täysin maantieteestä riippumattomaksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä Suomessakin on yhä todennäköisempää, että kun suomalainen joutuu rikoksen uhriksi, niin se rikollinen ei ole tässä meidän lähimailla, vaan se on maan ääressä. Ja kaikkien näiden asioiden ratkaiseminen siinä tahdissa, kun millä teknologia menee eteenpäin, on aivan keskeistä sillä, että nämä ratkaisut ovat tietoturvallisia, mitä me tehdään. Uudet sukupolvet meidän käyttämissä verkkoteknologioissa tuo meille jälleen kerran merkittäviä etuja, samalla tavalla kuin internetin omat vallankumoukset tuo meille etuja. Jos me ajatellaan nyt 5G-vallankumousta, joka on käynnissä, niin meillä on yhä suurempi kapasiteetti käytössä, enemmän kaistanleveyttä, nopeampi netti ja ehkä kaikkein tärkeimpänä me saadaan nyt nettiyhteys yhä pienempiin laitteisiin. IoT-maailma tulee menemään verkkoon yhä enemmän 5G:n kautta. Meidän katujemme lakaisee automaattiset lakaisurobotit. Meidän ruoka-annoksiamme kuljettaa automaattisesti toimivat kuljetusrobotit. Me nähdään, kuinka droonit kuljettavat sairaalanäytteitä, covid-näytteitä haja-asutusalueilta laboratorioihin. Me nähdään hyvin paljon tätä kehitystä, joka alkaa pienistä suljetuista ympäristöistä. Teknologian kehittyessä laajenee osaksi jo meidän jokapäiväistä elämää. Käyttäjät tulee olettamaan, että he pääsevät aina ja kaikkialta verkkoon ja kaikki laitteet tulee odottamaan ihan samaa. Ennen pitkään netistä tulee kuin ilma, jota hengitämme. Kukaan ei enää ajattele sitä, se vaan toimii. Operaattorit on avainasemassa tässä meidän uudessa maailmassa. Kaikki meidän data menee operaattoreiden verkkojen kautta ja se pitää pystyä käsittelemään tietoturvallisesti. Turvallisen 5G-verkon rakentaminen edellyttää avoimuutta. Avoimet standardit ovat valtavan suuri voimavara ja edellytys sille, että me pystymme missä päin tahansa maailmaa luottamaan siihen, kuinka nämä verkot, me tiedämme kuinka nämä verkot on rakennettu. Kun me katsotaan valtiollisia hyökkäyksiä, vaikkapa nyt valtioiden vakoiluhyökkäyksiä, niin siellä on kaksi maata, jotka tulee aina uudelleen esiin. Venäjä ja Kiina, Kiina ja Venäjä. Mä olen äärimmäisen tyytyväinen siihen, että me olemme valinneet kotimaisen kumppanin laitetoimittajaksi tässä. Yhteistyö Nokian kanssa on syvää ja saumatonta. Ja meillä on äärimmäisen kova luottamus siihen, että meillä on maailman parhaat välineet toteuttaa tietoturvallinen 5G-verkko. Suomessa on maailman puhtaimmat verkot, ja tästä iso kiitos voidaan antaa Suomessa toimiville operaattoreille. Tämä ei kuitenkaan tarkoita, ettei meillä olisi ongelmia. Se tarkoittaa, että Suomesta käsin ei juuri tule hyökkäyksiä muihin maihin. Muista maista tulee kyllä hyökkäyksiä tänne. Data täytyy aina turvallisesti kerätä jonnekin. Sillä täytyy aina olla äärimmäisen turvallinen paikka, missä sitä säilytetään. Ja sillä täytyy olla prosessointitehoa, jossa sitä jalostetaan uusiksi sovelluksiksi. Kun me katsotaan maailman suurimpia datacenttereitä ja suurimpia pilvipalveluita, niin ne on äärimmäisen hyvin suojattuja. Useimmille yrityksille, useimmille organisaatioille tapahtuu niin, että tietoturva paranee, kun siirretään se oma tieto ja tiedon prosessointi pilveen. Organisaatioille ja yrityksillä on kuitenkin rajalliset resurssit ja budjetit tietoturvansa suhteen, ja nämä budjetit on merkittävästi suurempia näissä keskitetyissä palveluissa. Se voi tuntua niin kuin nurinkuriselta, mutta useimmiten kun tiedon siirtää pilveen, niin sen tietoturva paranee. Maailma menee eteenpäin. 5G on alusta sille, mille tulevaisuuden sovelluskehittäjät rakentavat uusia versioita nykyisistä sovelluksista. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy huolehtia tietoturvasta ihan samalla tavalla näissä kaikissa uusissa verkkoteknologioissakin. Järjestelmiä suunnitellaan jopa eteenpäin yhteensopiviksi. Eli jos järjestelmän
osassa havaitaan tulevaisuudessa jokin kohta, jota täytyy vahvistaa, niin se pystytään tekemään. Mä oon viettänyt 30 vuotta seuraten niitä netin huonoimpia puolia, nähnyt ne kaikki heikkoudet, nähnyt kaikki tämän rikollisuuden, ikään kuin netin pahimmat puolet. Siitä huolimatta mä oon optimisti. Minä uskon verkon tulevaisuuteen. Mä näen valoa verkon tulevaisuudessa. Me ollaan nähty vasta aivan pintaraapusu siitä, mitä 5G-aikakaudella me tullaan näkemään. Moi Mikko. Moi moi. Mitä sä täällä teet? No, mitä sä täällä teet ja missä sun pätkä on? Mitä sä luulisit, että mä kysyisin, jos mä olisin täällä luvattomilla teillä? No? Missä sun pätkä on? Juuri niin. Onks täällä tuolilla? Joo.